Elis kerrot sä kameralle, mitä sä saat? Mä saan nutellaa. Mitäs muuta siihen tulee? Banaani. Okei. Tekeekö setä sulle semmosen? Joo. It's okay if photo? Yes, thank you. Voidaan Mä kysyin, että saadaanko me luvaa kuvata sitä. Kato, miten setä tekee ton ruuan. Levittääkö sen tosi ohkaiseksi sen taikinan? Se pitää olla superohkainen. Sitten se laittaisi tose matalan lämmöllä öljyä paistumaan. Sitten se laittaa sinne sulle banaanit. Banaanit sinne joukkoon. Ja missäs tulee sitten sun lempparihomma? Se tulee varmaan siihen päälle sitten. Wow, tekeekö tosi taskun? Onko hieno? Vähän lisää voita, että se maistuu hyvältä. Wow. Kato, toi voi ottaa sen nyt kääntelee. Niin, nyt se kääntelee, se paistaa ja ruskistaa vähän sitä taikinaa. Se voi tuo siihen mukavan... Joo, muistat, että se on kuuma, Elis? Nyt tää vähän aikaa odottaa. Noin. Ja video jatkuu pikkubreikin jälkeen, saatiin paistettua se. Mitäs kokki teki sitten? Kerrotko? Sitten se laittaa vaan nutellan päälle. Maapähkinävoitako? Eihän me semmosia herkkuja syödä vai mitä? Syödään päälle. Oikeestiko? Isi söi, vaikka se ei melkein halua. Isi voi maistaa sulta. Isi maistaa, mutta sitten se syö ainakin se kokonaan. Isi, jos ottaa palan, pitää syödä kokonaan, oot oikeessa. Kato, mitä se tekee siellä. Se levittää sen maapähkinävoin sulle siellä odottamaan. Mitäs sä veikkaat, miltä se maistuu? Hyvältä. Maistuuko siinä banaani? Maistuuko siinä maapähkinävoi? Joo, nutella. Jatketaanko videota seuraava kerraksi, kun ollaan maistamassa? Joo.